Paina sitä niskasta, niin se väsyy just tolleen. Taistele Sami, taistele. Käännä. Painaa se nyt justi. Painat sen niskasta alas ja suhtaat. Stroolaa Sami, stroolaa. Selkä suoraan Sami. Noin, hyvä! Hyvä! Syöksy! Hyvä! Noin! Helvet, nyt Sami! Ei oo mitään, Alaselkä vahvat sinne päällä. Hyvä Sami! Hyvä. Paina kaulas vähän. Nostat nyt ylös. Paina päätä vähän alas. Kättä kurvaa. Aivan rauhassa, mikä kiinni? Älä hätiköimään nyt. Sami rauhallis paine. Ja pois. Oi, aukaiset jalat, aukaiset jalat. Nyt varo Sami, ettei tuu mitään käsilukkoa tai mitään. Triangeli, nyt oot varovainen. Paina se takas mattoa vaan. Pari niin saa Sami vielä. Hyvä, hyvä! Hyvä Sami! Hyvä! Nyt Sami! Helvetin hyvä Sami, jumalauta! Selkä maihin, selkä maihin. Hyvä, hyvä. Ja ratsi. Nyt varo! Hyvä! Nyt käytä sitä painoa! Isojen miesten lähetys on kaunis katseltavaa. Nyt ohita se loppukin siitä. Paina, naama, lattia. Anteeksi takaraivo. Nyt Sami varo! Varovasti. Varovasti, paina pääpä, hyvä! Hyvä Sami! Hyvä Sami, hyvä! Sitä kyynärpäätä lisää sinne. Hyvä! Vittu sä johat 5-0 Sami! Heikompaa, hyvä. Just noin. Sami vittu sä johat 5-0! Aika kaunista. Nyt mä varon! Varovasti, ei tuu mitään. Hyvä! Nyt Sami vittu! Hallitse. Painat päätä Kunnolla vaan siihen. Ei mitään höttöilyä nyt. Nyt ihan rauhassa Sami, perus läskipainiin. Millä toimii? Hyvä, pidä ne hartiat siellä lattialla. Hyvä Sami! Vittu hyvä Sami! Loistavaa, pronssi tuli. Voittaja loppuhetket.